tulee suoraan Daybox'sta tänne. Se on. Tervehän toi ei ole. No, ei mitenkään terve. Et niin kun se tekee tommosta tuolla välillä, saattaa. Ja kyllä mä luulen kanssa, että se on sitten tuossa bassassa tai styrkkarissa se on mun, koska tota, kyllä se on tullut niinku, se on keikollakin pätkin. Joo. Mitä tulee nyt sitten? Mistä? Just sieltä. Sitä pitääkin. En mä usko, että tuo seinä kyllä syö sitä välistä. En minäkään. Vähän tavoittaa. Voi vittu, että niinku metristä. Pullo sisältää Krakenmorea, Lafroigin, Quarter Cask ja Lagavulinin Distillers Edition Islay Misti. Mitäs toi on? Se on Lapukan, eiku, jonkun muun Distillers, Lagan Distillers Edition, Kilhomanin Salikobeita tässä on niinku sekaisin ja se on oma mixture, oma brändi. Auttaa tämmöisessä ongelmanratkaisutilanteessa. Takuu varmasti. Kyllä. Tämä ongelma saadaan. Sillä me paikataan ne, missä on jotain hätää. Ja mutta on vähän lopassa. Joo. Just näin. Ollaanko sä ne demolaulut nyt? Joo. Demolaulut. Eikö sä haluais soittaa? Ei kun soitetaan ne välillä. Mehän voidaan tehdä tänne vaikka vetää niin kuin äskenkin, niin vetää vaikka 3 demolaulua. Sillä taitaa olla 2 biikissä ilman demolaulua. Vetää joku biisi. Tämä sä tästä soundia nyt uudella bassolla. Into the Meatgrinder. Eikö me piti soittaa tuolle, mä lasken sit haitsu ja sit lähtee? Ai niin. Vai joo, miten tää lähtee? Joo, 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 mitä te haluatte, että tää lähtee? Ota ne haitsut siihen vaan. Neljä haitsut ensin ja sitten 4 iskua. Vai? Toisin päin. Kapulat, haitsut ja sitten soitetaan. Joo. No niin, olen rentouttava. Tässä on toinen. Päätty version pitäisi soittaa. Toinen Poison Whisky. Elävä pullo. Siinä Uigidaali, Arpegi Uigidaali ja Lagavulin 8-vuotiaista Benriäki, Birni Mossia, A10 eli Arpegin 10 sekä Lafroigin Quarter Caskia. Ja tota, back to versus. I'm gonna kick up the suit.
kuuntelin vielä se yksi kohta, mitä sä tarvitit, Majuri. Mä en... En niin kuin heti soitin sitä tupa, mä soitin... Niin joo, nimenomaan mä tulin. Mä soitin ensin ne aksentit ennen kuin kompi lähti. Siihenhän tulee soolo. Siihen tulee soolo, joo. Mut soita vaan sitä. Kun on bilepiissä. Smashing pants in my head, shattered glass everywhere, menacing gestures. Threatened words! Joo, joo, kyllä haluan ilman muuta. Huuda vähän, Taneli. Modern man! That's what I am. Modern My name is Mad. My name is Mad. My name is Mad. Don't give a fuck. You go too far. Throw it out of the barrel. Okei, siihen tulee ne iskut. Menikö ne etupotkut kaikki oikein? Meni. Mutta pitäisi ne munkin soittaa nuo iskut kuitenkin tuohon. No jos et pääse... Joo. Eihän näitä omia biisiä osaa koskaan soittaa. Me ei lähdetä nyt opetelemaan tätä. Soitetaan vaan rockia nyt. Soitetaan vaan rockia. Jos vaikka kuunnellaan se, että mitä siinä tapahtuu, että onko se ok, että tarviiko siinä paikkaa rajata. Nei, mä vaan soitin vähemmän ja se oli parempi, eikö niin?